Katso ainoastaan tämän sivun kattava matkaosuus. Poista V32A-latauksesta, jätä partasi ajamatta. Käytä hammaslankaasi. Lauantaina tuo Zen Nano Plus, tuo ICOM W32A, tuo aurinkolasit, tuo kamera, tuo Fort Worth-kartta punaisessa repussa. Kello 6 aamulla kävele etelään 1,15 mailia. Se ottaa 16 minuuttia. Sargent East Transfer Station asemaan. Tuo $1.25 kolikkoina. Aseta aurinkolasit päälle välittömästi. Varmista, että kaikki patterit radiota varten ovat täysin ladattu. Muista, linja-auto numero 2 East Lancaster Westbound lähtee asemastaan jo kello 6.22 aamulla. Kello 6.45 aamulla on aamiainen. Fort Worth Convention Center, 1201 Houston Street, Fort Worth, Texas, 76102. 9 a.m. on registration. 9:30 a.m. on speaker. Stephen L., AA Speaker of Brentwood, Tennessee. Be there. Käsin paina 1 800 708 0981. Paina PIN-numerosi 329 217 3526. Paina Link Up Asterix. Komennot Link Down numeromerkki. Disconnect kaikki 86 ja Disconnect 73. Huomio, koko yhteys kestää 15 minuuttia. Kello 11 aamulla. Texas Area Highlights. Greg M., the GSO from New York City, New York. Kello 12.00. Texas State Convention Committee Luncheon and Meeting. Kello 13.30. June C., Al-Anon Speaker of Bixby, Oklahoma. Käsin paina 1 800 708 0981. Paina PIN-numerosi 329 217 3526. Paina Link Up Asterix. Komennot Link Down numeromerkki. Disconnect kaikki 86 ja Disconnect 73. Huomio, koko yhteys kestää 15 minuuttia. Kello 15.00. Kathy B., Young People Speaker of Penrose, North Carolina. Remember, exit before the buffet and take buses to IHOP. Get ready for the East Side group. It is important to be there before 8 p.m. Aseta aurinkolasit päälle välittömästi. 16.00. Kävele bussille. Muista, pick up transfer at the bus. Kello 16.15. Bussi numero 2, eastbound, to ITC East. Kello 16.34. At East Transfer Station. Kello 16.48. Muista vaihtaa linja-auton numero 21 to East Chase and just pass the overpass of Interstate I-30. Kello 17.28. Eat at IHOP. Grapes, ham sandwich, pickle, Caesar salad, Coke, $20 traveler's check, potato salad, macaroni salad, any of the above. Tarkista oma iPod-laitteessa oleva AA-vuoriryhmä-aihe syödessäsi hampurilaistasi. Jos et päässyt palaveriin 30 minuutiksi, niin ole hyvä ja saapuvasi ravintolan Soita Turkuun ja puhu vuoriryhmän AA-CD-äänitteistä ja matkasta Texasin 62. vuosittaiseen AA-osavaltion kokouksesta Fort Worth, Texasissa. Kello 19.17. Huolellisesti kävele bussiasemalle. Ota sieltä numero 22 to Sandy Lane and Brentwood Stair. Kello 19.30 at Sandy Lane and Brentwood Stair AA meeting. Ole hyvä ja pyydä, että AA-ystävä ottaa minusta valokuvan, vasta sitten ota valokuvia moottoripyörästä ja AA-kirkosta. Kello 21. Walk up Sandy Lane to John T. White, 1 mile. Take number 21 bus Boca Raton to ITC East.
at 9:25 p.m. at the bus stop number 21 to ITC East. Arrive at Oakland and Bridge bus stop at 9:43 p.m. This is right next to the motel. Purchase a 6-pack of Pepsi and 2 pounds of pistachio nuts. Purchase ice at the motel. Immediately start the laundry, then make immediate radio contact. Käsin paina 1 800 708 0981. Paina PIN-numerosi 329 217 3526. Paina link up asterisk. Komennot link down numeromerkki. Disconnect kaikki 86 ja disconnect 73. Huomio, koko yhteys kestää 15 minuuttia. Ole hyvä ja suorita Tai Chi-verryttelysi samanaikaisesti, kun katsot CSI TV-ohjelmaasi. Ole hyvä ja katso CSI ja samanaikaisesti suorita Tai Chi. Sitten ota oikein kuuma amme ja hiljaisuudessa kuuntele Zen Nano Plus. Aseta herätyskellosi kelloksi ajaksi 5:30 aamulla ja mene reippaasti nukkumaan.